Morjesta vaan kaikille katsojille, tai no iltaa tässä tapauksessa. Mä oon Mr. Samu ja joo, niin kuin näette mihin mä oon, niin kyntämässäpä hyvinkin. Toiseksi viimeinen syyslomapäivä tai ilta nytten, mutta kello on noin 6 ja mä oon tässä noin, olisiko mä 4 tuntia kyntänyt vai vähän päälle 4 tuntia, niin Tämä on meidän kaikkein isoin pelto ja tää on vähän päälle 7, vai onko tää noin 7 hehtaaria, ehkä vähän päälle, niin nyt ennen kuin lähden kotia, niin kattelin kuvata pienen videon. Tosiaan ennen kuin lähden kotia, niin tämä pitäisi tästä vetää yhteen ja sitten tuosta vähän tuolta reunasta, että sitten loput saa jäädä myöhemmin vedettäväksi joko huomenna tai sitten joku muu päivä tai sitten keväällä, mutta on kyllä tosi kovaa maata, niin kuin näette, no pakkasella nytten, mutta eipä tällä ole muita vaihtoehtoja. Nää on hyviä kyntösäitä siksi, että ei pupota, mutta niin kuin näette, niin täällä on maa tosi kovaa. Ei auta muu kuin jatkaa hommia. Uusi penkki tässä traktorissa, että laitetaan vähän työvaloja, niin oho. Okei, mä kyllä taakse tarvin valoja, mutta laitetaan nyt näin, niin näette videolle. Tää on tosiaan video vähän vääristä, että täällä oikeesti on näin pimeätä vielä. Polttoainettakin mennyt aika paljon. Niin kattokaa, en saanut tuossa sauraa uppoamaan kunnolla, kun oli niin paskaa. Tällä tosiaan säätelen tätä kallistinta, niin et saa nauran uppoamaan, niin laitetaan noin ja katsotaan pitääkö laittaa lukko. Ei tarvitse. Tää on hyvä kun ratti pysyy suorassa, kun on kynttövako, jota pitkin se menee, niin hydraulinen työntövarsi ja 5-siipiset överruumit. Mutta joo, mä jatkan tässä hommia. Se ois ensi video, moro!